Hieno koppa. Minä elämäni mietiskelen. Tää on sitten mun. Jaa, mikäs tää on? Kuinkas kehtaat? Tää on kyllä aika kiva. Minun kopassani ei muista suvaita. Hei chillaa, velikopassa on hyvä keli. Oikeesti mä oon täällä vaan ärsyttääkseni veljeä. Yllätyshyökkäys, koppa on mun. Juu, niin aina. Kunnes se on taas mun. Mitä se veljes näkee tässä? Ihan tavallinen koppa. Ai tavallinen! Tää on maailman paras koppa, minkä mä tiedän. Vihdoin. Se on mun. Kuka sä luulet olevas? Miten sä voit mennä sinne ilman mun lupaa? Bro, mä en tarvi sun lupaa. Tää on mun koppa. No sehän nähdään. Tästä tulee vielä pitkä ilta. Kannattaa nukkua toinen silmä auki. Paha. Alkoi melkein vähän pelottaa.